Lähtö hyväksytään. Ennen linjaa laukkaa 10 Super Topaz ja kiirityksessä 9 Power Blaster. Samoin laukkaa yksi Full Picture. Keulan kiirryttää kaksi An Ajolos. Talli kaveri kolme Andorra tulee tuntumassa. Viisi Jolo Savoi kiirtyy kuitenkin tämän eteen. Ja sitten paikkojen hako jatkuu. Neljä cracker johtavan takana. Andorra jatkaa nyt toisessa ulkona perässään kuusi Wild Sunrise. Hylätään 9, Power Blaster, Mika Fors, syynä pitkä laukka. Ja nyt kolme Andorra lähtee kolmannelle, ensimmäinen 500, 12-0. Kaksi Anna Ajolos johdossa, ja tallikaveri kolme Andorra tulee ulkopuolelle, ja sitten käydään keskustelua Herrojen saarella ja Holopainen välillä, ja lopulta tilanne on se, että kolme Andorra siirtyy johtoon. Kaksi Anna Jolos jatkaa sen takana, toista rataa kuusi Wild Sunrise ilman vetoapua, ja seitsemän April Combo toiseen ulos. Kolmannessa ulkona kahdeksan Free Unique, sisärataan kolmantena neljän Nutcracker, 45 neljä viisi Jolo Savoy, viidentenä yksitoista Artful Drop, kuudentena kaksi. 13 Ava Di Emeline, Ja sitten tulevat jälkijoukot, yksi full picture sekä viimeisenä oleva 10 super topaas 16-0. Kierroksen väliaika keulasta laukkaa kolme Andorra. Varsat ovat varsoja ja nyt kierros matkaa maaliin. Yllättäen suosikki laukkaa ja jää joukon viimeiseksi. Tallikaveri 2 Anna Joulos peri johtopaikan. Toista rataa ilman vetoapua jatkaa kuusi Wild Sunrise, 4 Nutcracker ja 7 April Combo toisessa parissa. Kolmas pari viisi Jolo Savoi, kahdeksan Free Unique. Suomen hevosenomistajien keskusliiton hevosenomistaja Pokaalissa. 700 metriä matkaa maaliin. 11 Artful Drop on siellä seitsemän. Ja nyt kolmatta rataa lentää kolme Andorra, aivan hurjaa kyytiä kohti kärkeää. Nyt jo neljättää. 0 kolmannen puolikkaan tempo ja tästä viimeiselle 500 -selle. Johtopaikkaa pitää kaksi Anna Jolos. Neljä Nutcracker johtavan takana. Toista rataa kuusi Wild Sunrise. Kolmatta kärjen ulkopuolella seitsemän April Combo ja tämän takana kiri 11 Artful Drop. Neljä rataa kolme Andorra. Tekee raakaa esitystä. Kymmenen Super Topaz. Niin ikään. Hurjaa juoksua lähtölaukan jälkeen. Ja onpahan jännittävä kamppailu. Kaksi vuotiaiden kesken. Kaksi Anna joulos johtaa. Kymmenkunta metriä rakoa. Tallikaveri kolme Andorra on todella urhea. Nousee kakkoseksi. Vieläkö voittokamppailuunkin? Ei sentään. Mutta Palomäen talliin jackpot. Kaksi Anna Jolos. Jarmo Saarelaa. päätös puolikas 16 0.